Heipä hei suomen kielen opiskelijat! Tällä videolla opiskelemme ja kertaamme täytyy ja ei tarvitse lauseet. Katsomme, mitä muita muotoja voit käyttää. Lisäksi opiskelemme puhekielen muotoja. Videon lopussa on taas harjoitus. Aloitetaan. Kello on jo paljon. Minun täytyy lähteä. Hän on sairas. Hänen täytyy mennä lääkäriin. Täytyy lause noudattaa aina samaa mallia. Genetiivi plus täytyy plus verbin perusmuoto. Katsotaan lisää esimerkkejä. Omarin täytyy lähteä. Marian täytyy lähteä. Sinun täytyy lähteä. Eli aina sama rakenne. Genetiivi plus täytyy plus verbin perusmuoto. Täytyy verbin tilalla voit myös sanoa pitää tai on pakko. Lauseen rakenne pysyy samana. Voit siis sanoa Marian pitää lähteä. Sinun on pakko lähteä. Katsotaan seuraavaksi, miten tehdään negatiivinen lause. Te syötte illalla ravintolassa. Teidän ei tarvitse tehdä ruokaa. Koti on siisti. Meidän ei tarvitse siivota. Täälläkin rakenne on aina sama. Ensin genetiivi, sitten ei tarvitse ja sen jälkeen verbin perusmuoto. Esimerkiksi Omarin ei tarvitse lähteä. Tai Marian ei tarvitse lähteä. Tai sinun ei tarvitse lähteä. Katsotaan seuraavaksi muutama puhekielen muoto. Minun ei tarvitse lähteä. Voi puhekielessä olla mun ei tarvitse lähteä tai mun ei tarvi lähteä. Mun ei tarvi lähteä. Sinun ei tarvitse lähteä. Puhekielessä sun ei tarvitse lähteä tai sun ei tarvi lähteä. Sun ei tarvi lähteä. Hänen ei tarvitse lähteä. Puhekielessä sen ei tarvitse lähteä. Tai sen ei tarvi lähteä. Sen ei tarvi lähteä. Harjoitellaan. Tässä vielä kertauksena lauserakenne. Genetiivi plus täytyy plus verbin perusmuoto. Esimerkiksi Sara opiskella tänään. Lause on Saran täytyy opiskella tänään. Tässä 5 tehtävää. Jos haluat tehdä tehtävät ensin itse, voit painaa paussia. Katsotaan sen jälkeen oikeat vastaukset. Voit painaa paussia nyt. Katsotaan sitten vastaukset. Numero 1. Helenin täytyy lähteä. Helenin täytyy lähteä. Numero 2. Haliman täytyy käydä kaupassa. Haliman täytyy käydä kaupassa. Numero 3. Abdin täytyy soittaa töihin. Abdin täytyy soittaa töihin. Numero 4. Tomin täytyy ottaa bussi. Tomin täytyy ottaa bussi. Numero 5. Minun täytyy maksaa laskut. Minun täytyy maksaa laskut. Rakenne on aina tämä sama. Genetiivi plus täytyy plus verbin perusmuoto. Jos haluat, voit myös sanoa pitää tai on pakko.
Hyvä. Tehdään sitten negatiivisia lauseita. Rakenne on aina tämä sama. Genetiivi plus ei tarvitse plus verbin perusmuoto. Esimerkiksi Sara, opiskella tänään. Saran ei tarvitse opiskella tänään. Ja taas sama juttu kuin aikaisemmin. Jos haluat tehdä tehtävän itse, paina ensin paussi ja katso sen jälkeen oikeat vastaukset. Voit painaa paussin nyt. Ja katsotaan sitten oikeat vastaukset. 1. Helenin ei tarvitse lähteä. Helenin ei tarvitse lähteä. 2. Haliman ei tarvitse käydä kaupassa. Haliman ei tarvitse käydä kaupassa. 3. Abdin ei tarvitse soittaa töihin. Abdin ei tarvitse soittaa töihin. 4. Tomin ei tarvitse ottaa bussia. Tomin ei tarvitse ottaa bussia. 5. Minun ei tarvitse maksaa laskuja. Minun ei tarvitse maksaa laskuja. Tässäkin rakenne on aina sama. Genetiivi plus ei tarvitse plus verbin perusmuoto. Ja lopuksi vielä yksi kysymys sinulle. Mitä sinun täytyy tehdä tänään? Mitä sinun täytyy tehdä tänään? Tässä kaikki tällä kertaa. Kiitos kun katsoit. Nähdään pian.